Tervetuloa Jaskan aamutuokioon. Kello on jo 6 ja aurinko nousee aivan pian. Teemme pienen tämmösen aamujoogan kahvinkeittimen rauhallisessa porinnassa. Tulkaa mukaan. Kello on 4:05. Mä oon matkalla Vantaalle Kausalkia-bändin treenikämpälle. Meillä on nyt alkamassa kitara-äänitykset ja Jaska ja Krisu ja Make on mennyt jo eilen. Mä oon eilisen päivän säätänyt Krisun kitarasoundia, jotta saadaan hyvän kuulosta. Nyt tämä soundi on ilmeisesti löytynyt ja tänään pitäisi sitten ilta vielä äänitellä mahdollisimman paljon. Mulla navigaattorissa toi osoite ja mä en tiedä yhtään minne mä oon menossa. 800 metrin päästä käyn oikealle liittymistä. Sieltä tuli ennenaikaisesti. Ei kestänyt edes enemmän kuin 3 sekuntia sen. Niin. Siis onko se suunnilleen 3 työtä ja vihreys? Kolme työtä tuli. Niin. Se oli ihan lopussa se viimeinen ennen niitä demppiä. Se sellainen kunnollaan se vielä kerran. Siis jos te haluatte, että se biisi ei ole hitti, niin okei, pitäkää siinä se paska riffi, mutta jos niin kuin haluatte, että siitä tulee niin kuin kova juttu, niin sitä voisi vähän niin karsia. Tää on silti aika synkkä biisi. Niin on. Mutta Unwind on vielä kovempi. Sen mä sanoinkin, että Unwind on kyllä. Joo, siis se on ihan älytön. Se on ihan älytön biisi. Sitten on 2, mitkä vois olla hittejä, jos se saadaan tehtyä hyvin. Nyt me olemme Kiljavan opiston kattoterassilla penthousessa täällä uskomattomassa paikassa ja olemme matkalla juuri salille. Valmistaudumme armottomasti päivän tulemiin sessioihin. Pitäisi saada 5 biisiä nauhalle. Katsotaan onnistu. Sitten voidaan juosta salia ympäri tälleen.
Alkaako olla reeni tehty? Nyt alkaa olla reeni tehty, tämmönen tiukka. Tää oli varmaan ehkä puoli tuntia, tai 40 minuuttia. Tää oli riittävästi. Nyt nauhoittamaan. Joo, se voi tulla. Pro-korjaukset. Jesarilla kaikki onnistuu. Tässähän koitetaan tehdä helvetin kovaa musiikkia. Helvetin kovaa musiikkia. Tässä koitetaan äänittää epätoivoisesti. Epätoivoisesti. Me ollaan saatu jo soundeja aikaiseksi ainakin. Joo. Joten tosta niinku... Joo, siitä menee. Tosi kivaa soittaa tää. Ainakin helvetin kovaa tuskaa on. Niin. Tuskaa. No, mutta kato, tuskasta syntyy tuskainen levy. Kyllä. Niin. Vaan toivot, että siellä kuuntelevinne ei ole täysin tuskaa. Niin. Onkin tämmönen soittoasu oikein, niinku vanhanaikainen perinteinen soitto. Kohtaa tän niinku kitaran tyylin. Kyllä. Tää on niinku mukavasti asettua tähän niinku kikkeliä vasten tää kitara. No siinäpä se kivasti lepää. Se tuntee sen tota vireen ja väreilyn. Yeah! No otetaan. Kyllä. Jotain niin ton... Siinä oli... Joo. Ton tyyppistä. Joo, jotain ton tyyppistä. Kyllä. Right, solo, take one.
Miltä tuntui soittaa sooloa? Sehän tuntui mukavalta. Tuntuiko se eroottiselta? Kyllä. Tunnetko olevasi kitarasankari? Nyt tulee kyllä sellaista settiä, että tässä niinku tuntee itseänsä semmoiseksi suureksi 80-luvun kitarasankariksi. Niin. Aika vuoren huipulla soitetaan. Aika semmoista niinku ritarisettiä on kyllä tullut. Niin, niin sä oot niinku Thor, joka soittaa kitaraa ehkä tai... Siellä. Se ei ole väärinpäin. Jos me jossain kohtaa vaihdetaan taiteilija, niin no, mä voisin olla Velbon Roht. Velbon Roht! Miten niille kitaroille kävi? No ihan hyvin kävi, siis hyvältä ne kuulosi ainakin noin niinku tuplan. Niin, niin, tuplan nopeudella. Noin vähän liian hitaat. Niin, vielä saisi olla vähän nopeammin. Kyllä. Ja tota joo, eihän ne nyt pireissä oo, taimissa oo. Eikä nyt hirveen hyvin oo soitettu eikä sävellettykään ja... Niin. Sitä soundikin on aika kauhea. Niin, että... Mutta soundin sä oot ruuvannut itse, joten... Te ootte hyväksynyt sen. Teidän kamoilla tää on tehty.